Hei kaikki ja lämpimästi tervetuloa tähän verkkoluennolle. Olen innoissani päästessäni jakamaan kanssanne tietoa ja kokemuksia tekoälypohjaisista kuvan ja videon muokkausohjelmista. Tämä luento on suunniteltu niin, että jokainen teistä, riippumatta aiemmasta kokemuksestanne tai teknisestä osaamisesta, voi oppia ja saada inspiraatiota näistä upeista työkaluista. Mistä puhun tänään? Tekoäly tai AI on mullistanut monia aloja ja digitaalinen media ei ole poikkeus. Tänään keskitymme erityisesti siihen, miten tekoäly on muuttanut kuvan ja videon mukausta ja kuinka voitte hyödyntää näitä työkaluja omassa luovassa työssänne ja harrastuksissanne tai ihan jokapäiväisessä sosiaalisen median käytössä. Luvassa on sekä teoreettista tietoa että käytännön vinkkejä, joten varatkaa kynät ja muistiinpanovälineet valmiiksi. Johdatus. Tekoälyyn. Aloitetaan perusteista. Mitä tekoäly oikeastaan tarkoittaa, erityisesti kuvan ja videon muokkauksen kontekstissa? Tekoäly viittaa koneiden, kuten tietokoneiden, kykyyn suorittaa tehtäviä, jotka vaatisivat ihmisaivoilta älykkyyttä. Kuvan käsittelyssä tämä tarkoittaa esimerkiksi kuvien automaattista parantelua tai ainutlaatuisten visuaalisten efektien luomista. Videon muokkauksessa tekoäly voi auttaa leikkaamisessa, värien korjailussa ja jopa animaatioiden luomisessa. Yksi suurimmista tekoälyn eduista on sen helppokäyttöisyys. Vaikka taustalla on monimutkaisia algoritmeja, monet nykyaikaiset tekoälyohjelmat on suunniteltu niin, että ne ovat intuitiivisia ja yksinkertaisia käyttää. Tämä tarkoittaa, että voitte saada aikaan ammattimaisia tuloksia ilman vuosien opiskelua tai kokemusta. Aloitetaan luento menemällä tekoälypohjaisiin kuvankäsittelyohjelmiin. 1. Esittely. Miten tekoäly muuttaa kuvan käsittelyä? Tekoäly on tuonut kuvan käsittelyyn uuden ulottuvuuden. Sen avulla voimme nyt tehdä asioita, jotka olivat aiemmin mahdottomia tai hyvin aikaa vieviä. Esimerkiksi tekoäly voi analysoida valokuvia ja ehdottaa parannuksia, kuten valotuksen säätöä tai värivirheiden korjausta. Se voi myös tunnistaa kuvien elementtejä ja tehdä niiden perusteella luovia muutoksia, kuten taustan vaihtamista tai elementtien lisäämistä kuvaan. 2. DALL-E, kuvien luominen ja muokkaaminen tekoälyn avulla. DALL-E on erinomainen esimerkki tekoälyn voimasta kuvan käsittelyssä. Se on tekoälypohjainen ohjelma, joka voi luoda uusia kuvia annettujen ohjeiden perusteella. Voitte kuvitella jotakin, kirjoittaa sen kuvailevan tekstin ja DALL-E luo siitä kuvan. Tämä avaa uusia mahdollisuuksia luovuudelle, sillä voitte luoda kuvia, joita ei ole koskaan ennen nähty. 3. Deep Art, taiteellisten efektien luominen. Deep Art on toinen esimerkki tekoälyn hyödyntämisestä kuvan käsittelyssä. Sen avulla voitte lisätä taiteellisia efektejä valokuviinne. Voitte esimerkiksi muuttaa tavallisen valokuvan näyttämään kuin se olisi maalattu kuuluisan taiteilijan toimesta. Tekoäly analysoi taiteilijan tyylipiirteitä ja soveltaa niitä valokuvaanne, luoden ainutlaatuisen taideteoksen. 4. ChatGPT-4, neuvontaa ja apua. Kuvan käsittelyyn. ChatGPT-4 on tekoälypohjainen järjestelmä, joka tarjoaa neuvontaa ja apua monenlaisissa kysymyksissä, myös kuvan käsittelyssä. Jos teillä on kysymyksiä eri ohjelmien käytöstä tai tarvitsette ideoita siitä, miten voitte parantaa kuvianne, ChatGPT-4 voi tarjota arvokkaita ohjeita ja neuvoja. 5. Ohjelmien käyttöesimerkit ja hyödyt. Niiden tekoälyohjelmien käyttö ei rajoitu vain ammattilaisiin. Esimerkiksi jos haluatte korostaa perhevalokuvaa tai luoda ainutlaatuisen lahjan ystävälle, nämä työkalut voivat auttaa teitä saavuttamaan haluamanne lopputuloksen helposti ja nopeasti. Ne ovat myös erinomaisia oppimisen välineitä, antaen teille mahdollisuuden kokeilla ja oppia uusia tekniikoita ilman suurta sitoutumista tai monimutkaista ohjelmistoa. Seuraavana tietokoneelle asennettava sovellukset, kuvankäsittelyohjelmat. 1. Esittely. Mikä on kuvan käsittely ja miksi se on hyödyllistä?
Kun puhumme kuvan käsittelystä, tarkoitamme digitaalisen kuvan muokkaamista tietokoneella tai mobiililaitteella. Se voi sisältää kaiken värien säätämisestä ja kuvan rajauksesta monimutkaisempiin toimenpiteisiin, kuten kuvien yhdistämiseen ja tehosteiden lisäämiseen. Kuvan käsittely on erittäin hyödyllistä, koska se antaa meille mahdollisuuden parantaa ja muokata kuvia luovasti, korostaa tiettyjä elementtejä tai jopa luoda kokonaan uusia kuvia. Se on tärkeä taito niin ammattilaisille kuin harrastajillekin, auttaen meitä välittämään visuaalisia viestejä tehokkaammin. 2. Maksuttomat kuvankäsittelyohjelmat. On olemassa useita maksuttomia kuvankäsittelyohjelmia, jotka tarjoavat monipuolisia työkaluja. Ensimmäinen näistä on GIMP, joka on avoimen lähdekoodin ohjelma ja tarjoaa monipuolisia toimintoja kuvankäsittelyyn. Se on loistava vaihtoehto niille, jotka haluavat syventyä syvemmin kuvankäsittelyn maailmaan. Toiseksi PaintNet on erinomainen vaihtoehto aloittelijoille. Se on helppokäyttöinen, mutta tarjoaa silti tarpeeksi työkaluja peruskuvan käsittelyyn. Kolmanneksi Canva on verkkopohjainen työkalu, joka sopii erinomaisesti nopeaan ja helppoon suunnitteluun. Se on erityisen suosittu sosiaalisen median sisällön ja esitysten suunnittelussa. 3. Ohjelmien perustoiminnot ja käyttöesimerkit. Katsotaanpa näiden ohjelmien perustoimintoja. GIMPissä voitte tehdä tarkkoja muokkauksia, kuten värikorjauksia, kerrosten käyttöä ja monimutkaista kuvan käsittelyä. Esimerkiksi voitte parantaa vanhoja valokuvia tai luoda monimutkaisia kuvamanipulaatioita. Paint.net sä voitte tehdä perusasioita, kuten kuvan rajauksia, värisäädön ja yksinkertaiset efektit. Se on ihanteellinen nopeaan muokkaukseen ja pienten virheiden korjaamiseen. Canvan avulla voitte luoda ammattimaisen näköisiä suunnitelmia käyttämällä valmiita malleja ja vetämällä ja pudottamalla elementtejä. Se on täydellinen työkalu, kun tarvitsette nopeasti esimerkiksi kauniita sosiaalisen median postauksia tai mainosmateriaaleja. Tämän puheen osion tarkoituksena on tarjota perustietoa kuvankäsittelyohjelmista ja niiden hyödystä, samalla esitellen käytännön esimerkkejä siitä, miten näitä ohjelmia voidaan hyödyntää erilaisissa kuvankäsittelytarpeissa. Puhe rohkaisee kuulijoita kokeilemaan erilaisia ohjelmia ja löytämään itselleen sopivimman työkalun heidän kuvankäsittelyprojekteihinsa. Sitten jatketaan liikkuvan kuvan parissa, eli videon muokkausohjelmat ja tekoäly. 1. Tekoälyn rooli videon muokkauksessa. Keskitymme nyt siihen, miten tekoäly on mullistanut videon muokkauksen maailmaa. Kuten kuvan käsittelyssä, myös videon muokkauksessa tekoäly tarjoaa uusia mahdollisuuksia ja työkaluja, jotka tekevät prosessista nopeampaa, helpompaa ja luovempaa. Tekoäly voi auttaa muun muassa videoiden leikkaamisessa, värien säätämisessä ja jopa automaattisessa sisällön luomisessa. 2. Maksuttomat videon muokkausohjelmat ja tekoäly. On olemassa useita maksuttomia videon muokkausohjelmia, jotka hyödyntää tekoälyä. Esimerkiksi Shotcut ja DaVinci Resolve ovat kaksi suosittua ohjelmaa, jotka tarjoavat tekoälyominaisuuksia. Shotcut on yksinkertainen, mutta tehokas työkalu, joka soveltuu erinomaisesti perustason muokkaukseen. DaVinci Resolve puolestaan tarjoaa ammattimaisemman lähestymistavan ja sen tekoälyominaisuudet auttavat muun muassa kasvojen tunnistuksessa ja automaattisessa värien korjauksessa. 3. Adobe Premiere Elements ja tekoälyavusteinen videonmuokkaus. Adobe Premiere Elements on toinen esimerkki tekoälyavusteisesta videonmuokkausohjelmasta. Se käyttää tekoälyä auttaakseen käyttäjiä muokkaamaan videoita nopeammin ja tehokkaammin. Ohjelma tarjoaa automaattisia toimintoja, kuten kohtausten tunnistamisen ja leikkaamisen sekä älykkään äänensäädön, mikä helpottaa videoiden ammattimaista viimeistelyä. 4. Käytännön esimerkit ja ohjelmien peruskäyttö. Katsotaanpa muutamia käytännön esimerkkejä. Oletetaan, että haluatte tehdä lyhyen videon perhejuhlasta. Shotcutin avulla voitte helposti leikata ja yhdistää parhaat hetket. DaVinci Resolven tekoälyominaisuudet auttavat teitä korjaamaan valaistusta ja värisävyjä, jolloin saatte ammattimaisen näköistä jälkeä. Ja jos olette aloittelija,
Adobe Premiere Elementsin automaattiset toiminnot opastavat teitä koko prosessin ajan, varmistaen, että lopputulos on laadukas ja visuaalisesti miellyttävä. Mennään sitten viimeiseen kappaleeseen tällä luennolla. Hyödyllisiä vinkkejä ja neuvontaa tekoälyn käytössä. 1. Miten hyödyntää tekoälyä kuvan ja videon muokkauksessa? Nyt kun olemme tutustuneet erilaisiin tekoälypohjaisiin työkaluihin, käydään läpi, miten voitte hyödyntää tekoälyä parhaiten omassa kuvan ja videon muokkauksessanne. Ensinnäkin, älkää pelätkö kokeilla uusia asioita. Tekoälyohjelmat ovat suunniteltu olevan käyttäjäystävällisiä ja ne tarjoavat usein intuitiivisia ohjeita ja ehdotuksia. Esimerkiksi kokeilkaa erilaisia filttereitä ja efektejä kuvissanne tai käyttäkää automaattisia leikkaus- ja värikorjaustyökaluja videoissanne. 2. Resurssit lisätuen ja ohjeiden löytämisiin. Vaikka tekoälyohjelmat ovat helppokäyttöisiä, voi joskus olla tarpeen hakea lisäohjeita tai tukea. Onneksi internet on täynnä resursseja, kuten opetusvideoita, foorumeita ja verkkokursseja. YouTube on loistava paikka aloittaa. Sieltä löytyy tuhansia opetusvideoita kaikista mahdollisista ohjelmista ja tekniikoista. Lisäksi monet ohjelmien valmistajat tarjoavat omia oppaitaan ja tukipalstojaan verkossa. Älkää epäröikö etsiä apua, sillä yhteisö on valmis auttamaan. 3. Vinkkejä tekoälyn käyttöön. Lopuksi tässä muutamia vinkkejä, jotka auttavat teitä hyödyntämään tekoälyä tehokkaasti. Ensiksi asettakaa selkeät tavoitteet sille, mitä haluatte saavuttaa työkalujen avulla. Tämä auttaa ohjaamaan oppimisprosessianne ja keskittymään olennaiseen. Toiseksi harjoitelkaa säännöllisesti. Tekoälyn käyttö tulee luontevammaksi, mitä enemmän sitä käytätte. Ja lopuksi olkaa avoimia uusille ideoille. Tekoäly tarjoaa ainutlaatuisia mahdollisuuksia luovuuteen, joten älkää pelätkö kokeilla jotain täysin uutta ja erilaista. Kiitos teille seurasta ja tapaamiseen taas viikon päästä.